No niin, seuraavassa käydään läpi modulaarisen logiikkajärjestelmän fyysinen rakenne. Esimerkkilaitteena meillä on tässä Siemensin S7-300 sarjan modulaarinen logiikka, joka on hyvin yleinen teollisuudessa. Käytetään automaatiojärjestelmien ohjauksessa. Logiikkajärjestelmän etuhan on sen uudelleenohjelmoitavuus. Jos automaatiojärjestelmään pitää tehdä muutoksia, se onnistuu ohjelmallisesti ilman, että tarvitsee tehdä uudelleen johdotuksia tai muita kytkentöjä. Tehdään vain tarvittavat muutokset ohjelmaan ja ladataan ne logiikan CPU:lle. Logiikkajärjestelmän yleisestä rakenteesta sen verran, että tietenkin tarvitaan ohjelmointi PC kuvassa oikealla. Yleensä käytetään kannettavia tietokoneita, koska logiikoita joudutaan usein ohjelmoimaan koneen lähellä. Siinä ohjauskaapin vieressä, missä logiikka sijaitsee. Sen takia kannettava tietokone on ihan käytännöllisin työkalu tähän tarkoitukseen. Automaatiojärjestelmissä ohjelmointityökalut ovat yleensä Windows-pohjaisia. Ohjelmointi PC:llä on sitten kyseisen logiikkatyypin ohjelmointiin soveltuvat ohjelmointi- ja konfigurointityökalut. No PC:n lisäksi tarvitaan tietysti itse logiikka. Kuvassa on siis modulaarinen logiikka. Sen etuna on, että se voidaan koota tarpeen mukaan halutunlaisista moduuleista ja saadaan sillä tavalla juuri siihen käyttötarkoitukseen sopiva logiikkatyyppi. Ja sitten jos myöhemmin esimerkiksi IO-määrä kasvaa, niin logiikkaa voidaan laajentaa lisämoduulien avulla. No, logiikan ja PC:n väliin tarvitaan sitten tiedonsiirtoyhteys, eli ohjelmointikaapeli. Ohjelmointikaapeleita löytyy USB-kaapeleita, niin kuin kuvassa oleva kaapeli on, sarjakaapeleita, jotka ovat nykyään aika harvinaisia, koska PC:ssä harvemmin enää nykyään löytyy sarjaportteja, ainakaan edullisemmissa PC:ssä. Sitten löytyy erilaisia yhdistelmäkaapeleita, joita voidaan käyttää useamman eri logiikkatyypin kanssa. Uusimmissa logiikkamalleissa tiedonsiirto onnistuu myös Ethernet-kaapelin välityksellä. Logiikkaohjelmoitaessa pitää aina muistaa, että tuo kaapeli pitää olla oikean tyyppinen. Jos logiikan ja PC:n väliin kytkee väärän tyyppisen kaapelin ja laitteet on virallisena, niin sillä tavalla saattaa rikkoa logiikan ohjelmointiportin. Siinä pitää olla erityisen tarkka. No, sitten tarvitaan yleensä myöskin käyttöliittymä logiikkajärjestelmään, mistä käyttäjä voi sitten operoida ja seurata prosessia. Laajemmissa järjestelmissähän käytetään PC-valvomoita, mutta sitten hieman pienempikokoisissa järjestelmissä konelinjoilla riittää hyvin kuvassa näkyvä operointipaneeli
Operointipaneelissa on se hyvä puoli, että se voidaan käytettävissä olevien objektien puitteissa konfiguroida minkälaiseksi vaan käyttöliittymältään. Operointipaneelit on kosketusnäytöllisiä. Kuvassa olevassa paneelissa ei ole lainkaan painikkeita, vaan paneelilta voidaan seurata logiikan toimintaa ja ohjata logiikkaa koskettamalla paneelissa olevaa objektia. Kuvassa etualalla näkyvät tekstipohjaiset käyttöliittymät ovat modulaarisessa logiikassa nykyään aika harvinaisia. Niiden huonona puolena on heikko käytettävyys ja hankala konfiguroitavuus. Tekstipohjaisten käyttöliittymien näytöissä on muutama tekstirivi. Niihin ei saa lisättyä mitään grafiikkaa, värejä eikä muutakaan. Visuaalisuus on hyvin heikko. Tekstipohjaisia paneeleita käytetään lähinnä pienemmissä kompaktilogiikoissa, millä ohjataan yksittäisiä koneita.